Hei, olen Mervi Murtonen Tukesista. Kerron tällä videolla pääasiat palvelun turvallisuusasiakirjasta. Tämä video on osa Tukesin 6 videon sarjaa, jossa käydään läpi palvelun tarjoajan lakisääteisiä velvollisuuksia. Turvallisuusasiakirja on palvelun tarjoajan laatima kuvaus siitä, miten asiakkaiden turvallisuudesta on juuri hänen tarjoamassaan palvelussa huolehdittu. Palvelun käytännön toteutuksen pitää vastata turvallisuusasiakirjan sisältöä. Turvallisuusasiakirja pitää tehdä kirjalliseen muotoon. Se voi koostua useasta eri tiedostosta ja sitä voi täydentää erilaisilla liitteillä. Turvallisuusasiakirjan pituus voi vaihdella muutamasta sivusta useaan 10 sivuun. Mitä korkeariskisemmästä palvelusta on kysymys, sitä tarkempi turvallisuusasiakirjan pitää olla. Ne palvelut, joista turvallisuusasiakirja pitää laatia, on lueteltu kuluttajaturvallisuuslaissa. Turvallisuusasiakirjan laatiminen on pakollista monissa sellaisissa palveluissa, joissa tapaturman tai onnettomuuden riski on koholla. Näissä palveluissa turvallisuusasiakirja pitää olla valmiina ennen palvelun aloittamista. Turvallisuusasiakirjan laatiminen on palveluntarjoajan vastuulla. Sitä ei voi kopioida naapurilta, eikä sitä useinkaan kannata teettää ulkopuolisella. Kokoa mieluummin pieni ryhmä palvelun toteutukseen osallistuvia henkilöitä ja miettikää asioita yhdessä. Turvallisuusasiakirjan sisältö on määritelty lainsäädännössä. Tärkein kohta asiakirjassa on kuvaus palvelun asiakkaalle aiheuttamista vaaroista. Vaarat pitää tunnistaa jo palvelun suunnitteluvaiheessa. Tieto vaaroista täydentyy palvelun toteutuksen edetessä. Turvallisuusasiakirjaan kuuluu myös kuvaus siitä, mitä toimenpiteitä on tehty vaarojen torjumiseksi ja mitä jatkosuunnitelmia turvallisuuden parantamiseksi on mietitty. Turvallisuusasiakirjalle ei ole tarkkoja muotovaatimuksia. Tee turvallisuusasiakirjasta sellainen, että siitä on oikeasti hyötyä palvelun turvallisuuden edistämisessä. Se on ensisijaisesti yrityksen oma työkalu, ei viranomaisia varten tehty. Tukesin verkkosivuilta löytyy asiakirjapohja, jonka avulla turvallisuusasiakirjan laatiminen on helppoa. Siinä on valmiina väliotsikot ja apukysymyksiä, jotka auttavat tarvittavien tietojen kokoamisessa. Turvallisuusasiakirjan liitteeksi kannattaa koota lista palvelun turvallisuuteen liittyvistä muista asiakirjoista. Näitä ovat esimerkiksi asiakkaalle annettavat ohjeet, henkilökunnan työohjeet, välineluettelo, huoltokirjanpito tai henkilökunnan koulutusrekisteri. Nämä voivat olla erillisinä liitteinä. Turvallisuusasiakirjan voi myös yhdistää muihin turvallisuussuunnitelmiin, esimerkiksi pelastussuunnitelmaan. Turvallisuusasiakirjan tärkein tehtävä on auttaa palveluntarjoajaa palvelun turvallisuuden parantamisessa. Turvallisuusasiakirjaa laatiessaan palveluntarjoaja tekee samalla arvion palvelun turvallisuuden nykytilasta ja kehittämistarpeista. Tämä auttaa palvelun kehittämisessä. Asiakirjan avulla on myös helppo perehdyttää henkilöstöä palvelun turvallisuuskäytäntöihin. Myös palvelussa käytettäviltä alihankkijoilta kannattaa pyytää turvallisuusasiakirja nähtäväksi, kun laki sitä heidän toiminnaltaan vaatii. Asiakirjan avulla alihankkijoiden on helppo osoittaa, että heidän toimintaansa on turvallista. Turvallisuusasiakirjaa ei tarvitse lähettää Tukesiin, ellei Tukes sitä erikseen pyydä. Turvallisuusasiakirja käydään läpi esimerkiksi tarkastusten yhteydessä tai vakavan onnettomuuden jälkeen. Kysy rohkeasti apua Tukesista. Autamme ja neuvomme mielellämme.